Hyvää maanantaipäivää kaikille. Tai aamua oikeastaan vielä. Mun piti vaan kertoa, kun te haluatte tietää mun kuulumisia, niin semmosesta jutusta, että mun yhdellä kaverilla on joku parisuhdeongelma, niin nyt mä oon selvitellyt sitä. Ja nyt kun itellä on vähän hankalaa, kun haluaisin sinne Helsinkiin jo, niin vähän ottaa niin kuin voimille molemmat jutut. Että kyllä tässä on niin kuin henkisesti nyt itellä aika rankkaa silleen, mutta joo, en niitä asioita tässä avaa sen enempää, mut kiitos kaikille kun ootte siellä ja hyvää maanantaipäivää kaikille. Moikka! Ootte ihania kun seuraatte mua. Moikka moi!